Moikka! Ja tosiaan tänään aiheena meillä on, että miten on mahdollista päästä negatiivisuudesta kohti positiivisuutta. Ja vähän siihen liittyvää keskustelua käydään. Mennään saman tien aiheeseen. Mulla olisi ensin yksi väittämä sulle, niin voit kommentoida, että minkälaisia ajatuksia se herättää. Anna palaa. Väite on siis se, että negatiivisuutta on aivan kaikkialla. Ei sitä aivan kaikkialla ole, mutta sitä on ihan liikaa nykypäivänä. Ja siitä on tehty liian normaalia. Ehkä voisi näin tiivistää sen, miten asiaa katson. Eli niin, sulla on varmaan mielessä joku tässä taustalla, niin taustalta vielä vähän enemmän, niin mä pystyn ehkä vastaamaan vähän paremmin. No joo, itse siis ajattelen, että tavallaan me helposti luodaan itselle sellainen malli, ja meidän ympäristö myös tartuttaa meihin helposti malleja. Ja negatiivisuus on monesti hyvin opittu malli, ja se on myös hyvin tarttuvaa. Että jos tavallaan sun ympäristö ja varsinkin ihmiset sun ympärillä ajattelee tosi negatiivisesti ja kertoo sen myös ulospäin, niin se on oikeasti tosi tarttuvaa. Niin lähinnä ehkä se tässä oli se oma pointti, ja just, että mistä se tavallaan se negatiivisuus ylipäänsä kumpuaa, niin ehkä itse ajattelen, että nimenomaan erilaista peloista, että mitä kaikkea voi tapahtua, ja silloin on varmaan joku mahdollisesti meidän tavallaan normaali mekanismi ehkä ajatella siitä automaattisesti negatiivisesti ennemmin kuin positiivisesti, koska jos me koetaan se jonkinlaisena uhkana tiedostamattakin. Se on ihan totta, joo, kyllä, että pelostahan se syntyy, ja niin pelosta oikeastaan, ja tuossa negatiivisuudessa on myöskin semmoinen, että kun sanoit, että se tarttuu, joo, kyllä, ehdottomasti, mutta myöskin positiivisuus tarttuu, varmaan mennään siihen sitten vähän myöhemmin. Kyllä. Mutta kuitenkin aina se on tärkeää muistaa, että sä et valitse sitä, että mitä sun elämässä aina tapahtuu, koska sä et voi vaikuttaa kaikkiin ulkopuolisiin asioihin, mitkä vaikuttaa sunkin elämään, mutta sä voit aina valita sen, miten sä suhtaudut niihin. Eli kuitenkin loppupeleissä se negatiivisuuskin on aina oma valinta. Kyllä, ehdottomasti, ja tullaan nimenomaan siihen tuossa myöhemmin. Ja sen takia tämä oli ehkä vaan niinku alustus tästä koko negatiivisuudesta, ja se on monesti siis sellaista, mitä me ei oikeasti kauheasti huomioida, että me reagoidaan asioihin tai saataan reagoida tosi negatiivisesti. Niin jos se jättää huomiotta, niin se saattaa olla vaan, yleensä se on totuttu tapa, mikä on myös loppupelissä positiivisuus myöskin. Se on ihan totta. Joo. No tästä päästään ehkä siihen, että no oikeastaan me tavallaan vastattiin tähän, mutta että onko positiivisuus tai negatiivisuus sellaista tavallaan, että voi ajatella, että ihminen vaikka syntyy jommankumman näistä kanssa, ja sitten toinen, että jos mahdollisesti ei ole, niin pystyykö siihen ehkä jotenkin myöskin vaikuttamaan? En tiedä nyt kuinka paljon siihen vaikuttaa tämmöiset synnynnäiset ominaisuudet, varmasti jonkin verran on sellaista myöskin, mikä on poissa meidän omista käsistä, mutta suurimmaksi osaksi niin mä väittäisin kyllä, että se syntyy nimenomaan niistä opituista toimintamalleista ja ympäristöistä ja ihmisistä, kenen kanssa vietät aikaa. Koska kuten aiemmin sanottu, niin sä voit kuitenkin aina valita sen, että miten sä reagoit niihin asioihin, mitä sun elämässä tapahtuu. Joo, ja itse ajattelen kyllä ihan ehdottomasti samalla, että kyllä niin kuin kaikki se, että missä on kasvanut se ympäristö ja ketä sulla on ylipäänsä ympärillä, perhettä tai kavereita tai muuta yhteiskuntaa, jotain ryhmää, missä nyt vapaa-aikaansa ja aikaansa muutenkin viettää, niin kyllähän se vaikuttaa ihan hirveästi siihen, miten muut ihmiset suhtautuu asioihin, niin pitemmällä tähtäimellä se vaikuttaa myöskin omaan itteen, ainakin jos sitä ei tiedosta tavallaan niitä, että miten se vaikuttaa mahdollisesti oman käyttäytymiseen. Ja sitä toi on hyvä miettiä sitä kautta, että jos sä oot jossain, vaikka sanotaan nyt tämän sun perheen tai kaveriporukan parissa, jossa ollaan totuttu kaikkiin asioihin, tai reagoimaan kaikkiin asioihin negatiivisesti tai positiivisesti, niin sun on tosi vaikea muuttaa sitä mallia siellä. Eli sun on paljon helpompaa vaan käyttäytyä itsekin negatiivisesti siellä, tai suhtautua asioihin negatiivisesti semmoisessa porukassa, koska heti jos sä
yhtäkkiä teetkin jotenkin eri tavalla, mitä siellä on aina tehty, niin sitten sitä sun käyttäytymismallia ruvetaan haastamaan koko ajan, sitten se ehkä selittää sitä myöskin, että okei, sitä kautta voi ehkä tapahtua se muutoskin, mutta paljon helpompaa on olla positiivisessa ympäristössä positiivinen kuin negatiivisessa ympäristössä positiivinen, ja sitten on taas paljon helpompaa olla negatiivisessa ympäristössä negatiivinen kuin positiivinen negatiivisessa ympäristössä. No näinhän se varmasti menee, mutta ehkä mitä tässä jaksossa itse niin kuin ajattelin, että mikä on se pointti, minkä haluaa sanoa, että myöskin oikeasti tätä kaikkea pystyy muuttaa, että mä en henkilökohtaisesti usko, että me synnytään ja me ollaan ikuisesti negatiivisia, jos me ollaan, tai sitten, että me synnytään yltiöpositiivisena ja se on se, mihin me mennään. Että kaikkea voi opetella, mutta se vaatii oikeasti sitä, että alkaa kiinnittää huomiota niihin asioihin, mitä tekee. Et sen se toki vaatii, ja just sen, että pitää tehdä erinäisiä toimenpiteitä, mutta siitä itse asiassa hyvin pääsee aasinsillalla tuohon tavallaan seuraavaan kohtaan, koska halusin tuoda tähän nimenomaan sellaisia ihan niin kuin muutaman konkreettisen jutun, että tavallaan jos huomaa itsessään tällaisia negatiivisia ajatusmalleja ja että suhtautuu tosi negatiivisesti helposti asioihin, ihan huomaamattaankin, niin että miten siitä ehkä voisi päästä kohti sitä positiivisempaa mieltä. Niin ensimmäinen olisi ehdottomasti, että nimenomaan tämä, mistä puhuttiin, että siinä vaiheessa, jos haluaa muuttaa ajatusmalleja, niin tavallaan aina, jos sä huomaat, että nyt mä reagoin johonkin negatiivisesti, siihen pitää kiinnittää huomiota. Niin jos sä huomaat sen, niin sit pitää ehkä hetkeksi aikaa ensinnäkin pysähtyä. Ja alkaa ehkä miettiä, että mitä tässä tapahtui, miksi mulle tuli tällainen tunne, ja johtuuko se mahdollisesti just jostain pelosta, tai mikä siinä voisi tavallaan olla taustasyynä. Mutta mun mielestä ensimmäinen juttu on se, että pitää vaan huomioida se asia. Tiedostaa se itse, se oma käyttäytyminen. Juu, että sille voi tehdä jotain, ja ehkä tavallaan vähän etäännyttää, katsoa itseään silleen kauempaa tavallaan. Niin arvostaisinko mä jotain sellaista ihmistä, joka toimisi tällä hetkellä sillä niin kuin mä toimin, tai sitten ehkä semmoinen yleinen, mitä käytetään, niin jos mulla olisi oma lapsi ja se toimisi näin, niin sanoisinko mä silleen, että hyvä, jatka tuon tekemistä nyt? No esimerkiksi näin. Ja ylipäänsä, että pystyy vähän katsoa itseänsä silleen kauempaa, että onko tämä sellainen käyttäytymismalli, että haluanko mä olla tällainen niin kuin Kyllä. oikeasti, koska ei tollaisia asioita välttämättä mieti ihan kauheasti. Kyllä, joo, mutta se on just, että se ensimmäinen askel on se, että sä tiedostat sen, ja tietoisesti aina kun sä teet niin ajattelee, että mä en tee näin enää uudestaan, ja sitten kun seuraava kerran tulee semmoinen tunne, että nyt tekisi mieli tehdä näin, niin sit sä et teekään sillä lailla. Vaikka sun mielessä sä ajattelet niin, mutta sä et sano sitä mitenkään ääneen. Ja pikkuhiljaa sitä kautta sitten ehkä se ajatus maailmakin saattaa muuttua. Juu, että ensimmäinen on ehkä just nimenomaan se, että pysähtyy näin ja sitten alkaa miettiä niitä asioita. Ja sitten siitä pikkuhiljaa mahdollista kehittyä taas sinne, että ajatuksia oikeasti alkaa tulla myöskin positiivisia juttuja ehkä sen tilalle, mutta totta kai se vie aikaa. Ja ylipäänsä se, että tavallaan ihan samalla kuin negatiivinen ajattelu ja positiivinen ajattelukin on nimenomaan tapoja ja rutiinien luomista. Se on totta. Että se on ehkä tärkeää vaan niin kuin havainnoida ja tiedostaa. Sitten toinen kohta tässä oli, että mikä oikeasti toinen konkreettinen tapa tähän juttuun, niin kannattaa alkaa nimenomaan kiinnittää huomioon, että minkälaisessa ympäristössä ja minkälaisten ihmisten kanssa pyörii. Se on niin kuin ehkä... You are the sum of 5 people you spend the most time with. Se on, eli siis sä oot 5 ihmisen summa, kenen kanssa sä vietät eniten aikaa. Eli susta muotoutuu se, minkälaisessa ympäristössä sä oot. Se on semmoinen sanonta. Mä en tiedä, kuka se on alun perin sanonut. Mutta... Me se just kysyy, että kenen tää on, mutta se on hyvin sanottu. Mutta joo, se on kuullut aika monesta paikasta, ja se on kyllä oikeasti ihan täysin totta. Koska se ympäristö muokkaa sua siihenkin, ja sitten siihen... Se syy, minkä takia se menee näin, niin on se, että ihmiset on kuitenkin loppupeleissä tosi tämmöisiä laumasieluja, eli sä mukaudet aina siihen lauman käytökseen, ja vaikka mä oon sitä mieltä, että sun ehdottomasti täytyy vastustaa tämmöistä laumasieluisuutta, mutta totta kai, jos sä oot jossain ympäristössä, missä on tämmöisiä positiivisia käyttäytymismalleja, niin ne kannattaa kyllä ehdottomasti ottaa itselleenkin myöskin. Joo, ja nimenomaan se, että
sitä helposti, jos on kiinnostunut siitä, että haluaa tavallaan muuttaa tällaisia ajatusmalleja ja tekee sitä jo ehkä omalla kohdalla, aloittaa sen tekemisen, että pysähtyy ja miettii, että mistä tämä johtuu, niin sitä alkaa kyllä huomaamattaankin myöskin kiinnittää siihen ympäristöön enemmän huomiota, että mitä muut ihmiset tekee. Ja tavallaan sitten, kun sulla tämä prosessi on jo käynnistynyt, että sä oot päässyt siihen eteenpäin, niin mä oon aika varma, että varsin nopeasti spottaa myöskin, no myös totta kai vanhoista tutuista, mutta uusista ihmisistä, että miten ne tavallaan suhtautuuko ne negatiivisesti vai positiivisesti asioihin. Se on totta. Ja sitä alkaa helposti myöskin ehkä rankkaamaan tavallaan, että keiden kanssa haluaa viettää aikaa, jotta se olisi mahdollisimman positiivis-orientoitunutta niin sanotusti. Se on ihan totta. Joo. Ja sehän on vaan, tossakin suhteessa, niin sehän on vaan, no se on ensinnäkin itsensä arvostamista, että sä et altista itse sellaisiin tilanteisiin, sellaisiin ympäristöihin vapaaehtoisesti, joiden sä tiedät vaikuttavan suhun negatiivisesti. Et se on mun mielestä ihan täysin tavallaan päivänselvä juttu, vaikka se saattaa kuulostaakin pahalta, mutta näinhän se ehdottomasti pitääkin mennä. No joo, ja ihan ainahan tietysti ei voi välttää kaikkea. Et voi olla siis jotain tavalla, että sä joudut vaikka töiden puolesta joskus johonkin sellaisiin tilanteisiin, missä on vaikka jotenkin tosi negatiivista tai mistä sitä ikinä tietää. Aina tulee jotain semmoista, mutta tavallaan kaikki, mihin voi itse suoraan vaikuttaa, niin se on ihan loppupelissä oma valinta, että kyllä, joo. Mihin sitten päätyy, joo. Ja edelleen tämä perinteinen 75/25 suhde on aika hyvä, että 75% kannattaa ajasta viettää sellaisten ihmisten kanssa, ketkä inspiroi ja on positiivisia, ja 25% voi sitten jättää maksimissaan niille muille, niin sitten tulee sellainen balanssi, joka vie sua väkisinkin kohti positiivisempaa ajattelua. Kyllä. Yes. Sitten kolmas kohta tässä oli, no tästä voitaisiin pitää ihan kokonaan, ja varmaan pidetäänkin oma kokonainen jakso, mutta siis kolmas juttu on kiitollisuus, mikä koen, että se auttaa ihan älyttömästi matkalla kohti positiivista ajattelua. Ja siinä nyt sitä toki voi tehdä tosi eri tavoin, mutta tärkein juttu se, että oikeasti joka päivä, siis ihan vaikka listaa paperille tai mielessään tai mitä ikinä, niin positiivisia asioita, mistä on oikeasti kiitollinen omassa elämässään, koska niitä aina löytyy ihan sama, mikä se oma tilanne on, niin kyllä sieltä jotain löytyy aina, mutta sitäkään ei välttämättä tiedosta aina, jos sitä ei oikein niin kuin miettimällä mieti. Niin. Tuossa on yksi sellainen ajatusketju, mitä mä itse tässä vähän aikaa sitten mietin, niin loppupeleissä silloin, kun sä lähdet kehittämään sun elämääsi johonkin suuntaan ja sä ajattelet, että mä ratkaisen nyt tän ja tän ongelman, mikä mun elämässä on, ja sit mä oon onnellinen. Mutta kun se fakta on se, että kun sä meet elämässä eteenpäin ja sä ratkaiset ongelmia ja pääset yli semmoista vaikeuksista, jotka on haitannut sun elämää aikaisemmin. Esimerkiksi jos sulla on vaikka rahan kanssa ongelmia, mutta sitten vaikka sä saat hyvän duunipaikan tai saat säästettyä rahaa ja sitten sun rahahuolet on hoidettu, niin sun elämähän ei ole ongelmatonta sen jälkeen, koska sulla syntyy joku uusi ongelma sieltä väistämättä. Aina. Ja tämän takia se onnellisuus ei siis synny sillä, että sä vaan koko ajan meet elämässä eteenpäin, ellet sä opi olemaan kiitollinen siitä, mitä sä saat siinä samalla, kun sä meet elämässä eteenpäin. Koska ongelmia on aina, ja sellaisia asioita on aina, jotka miten se nyt sanotaan, ongelma on varmaan paras sana ehkä siihen. Tai haaste. Haasteet, joo. Niin, ja ylipäänsä siis kyllähän se vaikuttaa ihan hirveästi, miten me myös just suhtaudutaan siihen asiaan, että nähdäänkö me ne, ongelmahan on loppupelissä aika negatiivinen sana sellainen, haastehan on loppupelissä, se on periaatteessa sama asia, mutta sulla on jo sellainen näkökohta, että sä pystyt tavallaan vastaamaan siihen, että Kauppiksessahan puhuttiin aina vaan haasteista, siellä ei saanut koskaan puhua ongelmista, koska haasteet on tehty kohdattaviksi. Ongelmat on vähän aina, se kuulostaa siltä, että sille ei voi tehdä mitään. No okei, no mutta se on kieltämättä kyllä parempi sana, haaste. Mä rupean käyttämään sitä enemmän kuin ongelmaa tästä lähtien, joo. Mutta joo, jos ei sulla ole kiitollisuutta, niin et sä oikein voi missään määrin olla onnellinen, koska jos sä kuitenkin aina tavallaan elämässä haluat enemmän ja sä et ole koskaan ihan täysin tyytyväinen siihen sun omaan tilanteeseen, ja jos sä et osaa olla kiitollinen siitä hetkestä, niin et sä koskaan tule olemaan elämässä onnellinen. Ja sitten kiitollisuus on myöskin sellainen ominaisuus, joka yleensä houkuttelee hyviä asioita sun ympärille, koska sellaiset ihmiset, jotka on
äärimmäisen hyvässä asemassa verrattuna vaikka muihin ihmisiin, jos nyt mietitään vaikka varallisuutta, niin jos niillä ei ole tippaakaan nöyryyttä, eikä ne osaa näytä sitä mitenkään ulospäin, että ne on kiitollisia siitä omasta tilanteesta, ja ne tietää, että ymmärtää sen, että on miljoonia ihmisiä, jotka haluaisi olla just siinä heidän paikallaan, niin eihän semmoiset ihmiset ole sellaisia, jotka houkuttelee ehkä välttämättä positiivisia asioita niiden ympärille. Ja toi oli hyvä toi onnellisuuskommentti, koska sillä saa, no mikä ikinä on onnellisuutta, siitäkin voidaan debatoida, mutta lähinnä, että jos miettii ihan normaali päiviä, mitä me täällä eletään, niin se, että miten voi tuoda niihin positiivisia juttuja, on ihan jo pelkästään se, että pystyy ajattelemaan, että mikä omassa elämässä on tällä just nyt niin kuin kuitenkin hyvin ja mitä hyviä asioita on saanut aikaiseksi, niin se kyllä kehittää ihan älyttömästi positiivista ajattelua. Joo, ja koska se koko elämä kuitenkin koostuu pääosin niistä ihan normaaleista päivistä, niin jos et sä osaa nauttia niistä, niin et sä oikein voi kokonaisvaltaisesti olla tyytyväinen elämästä. Kyllä, ja ainakin ne, mihin on tyytyväinen, niin varmasti niiden eteen on myöskin sitten tehnyt töitä. Niin. Ja sitten jos siellä on asioita, joihin ei ole niin tyytyväinen, niin ehkä sekin on sellainen, minkä tässä vaiheessa sitten, kun alkaa tätä miettiä, niin voisit ainakin tiedostaa ja miettiä, että voisiko niille sitten tehdä jotain. Kyllä, se on just näin, ja ehkä vielä tuohon onnellisuuteen, nyt kun nostit sen vielä esille, niin mä jatkan vielä pikkusen tätä ajatusta, mitä mä sanoin aikaisemmin. Se kiitollisuushan syntyy sellaisille ihmisille, jotka on saanut elämässä perspektiiviä erilaisista asioista. Eli jos sä oot syntynyt vaikka tosi varakkaaseen perheeseen, niin sehän on sulle semmoinen normiolotila, että sä tiedä, minkälaista on elää vaikka köyhyydessä. Mutta sitten taas toisaalta, jos sä oot syntynyt köyhään perheeseen ja sit sä oot vaikka sut on vaikka draftattu jonnekin jenkki-urheiluseuraan, eli siis tiedätkö, sä pääset pelaamaan jonnekin vaikka NFLään tai NHLään, ja sit jos tulee miljonääri, niin todennäköisesti sä osaat olla siitä tilanteesta huomattavasti kiitollisempi kuin sellainen ihminen, joka olisi syntynyt vaikka miljonääriperheeseen, koska se olisi ollut sille normi, sillä ei ole sitä perspektiiviä siitä köyhyydestä, mihin se toinen on syntynyt. Eli se kiitollisuus myöskin syntyy siitä, että sä meet elämässä eteenpäin ja kehität itseäsi ja parannat sitä sun omaa tilannettasi, niin siinä vaiheessa sä osaat helpommin olla myöskin kiitollinen, koska sä oot nähnyt myöskin sen toisen puolen. Joo, ja siis kyllä siis se on ihan sama, että mikä sun sosiaalinen status tai muu on, niin kyllä kaikilla on, ihmisillä on eri lähtökohdat, mutta sitten on myös eri tavoitteet ja erilaisia asioita, mistä olla kiitollinen. Ja myöskin erilaiset haasteet, ja me ei voida koskaan samaistua täysin toisiin ihmisiin, että semmoinen yleinen ajatusvirhe, mikä on, että semmoinen ihminen, joka on syntynyt vaikka rikkaaseen perheeseen, että sillä ei ole elämässä mitään haasteita, mitä mä näen tosi monella ihmisellä olevan. Totta kai sillä on omat haasteensa. Se rahallinen tilanne ei varmasti vaan ole sillä ikinä ollut haaste, koska se on syntynyt niin, että se on hyvin. Mutta kaikki haasteet, mitä sillä sen elämässä on, niin se katsoo kuitenkin niitä aina myöskin omasta perspektiivistä, jolloin ne tuntua siitä ihan yhtä suurelta kuin taas sitten jonkun toisen ihmisen, jolla vaikka on rahan kanssa ongelmia. Niin, ei kun se on juurikin näin ja hyvin tavallaan niputettu, että kaikilla on aina jotain. Se on ihan fakta. Kukaan ei täältä selviä ilman mitään vastoinkäymisiä tai mitään haasteita tai mitään muutakaan. Mutta se just, että miten me tavallaan kohdataan ne asiat ja suhtaudutaan niihin ja mennään elämässä eteenpäin, niin se on se, mikä loppupelissä merkkaa. Ja se on oikeasti siitä asenteesta myöskin kiinni, että kyllä. Onko se negatiivista vai positiivista. Juurikin näin. Joo. No miten sä näkisit, että positiivinen ajattelu vaikuttaa elämänlaatuun, jos vertaa siihen, että jos taas ajattelisi kaikesta aika negatiivisesti? No kyllä se on semmoinen aika kokonaisvaltainen olotila, että kyllä mun mielestä tavallaan ihmiset on aika helppo kategorisoida kuitenkin positiivisia ja negatiivisia, että yleensä semmoiset ihmiset, jotka on positiivisia, niin niillä on semmoinen kokonaisvaltaisesti positiivinen suhtautuminen elämään, ja sitten sama menee valitettavasti tässä negatiivisuudessa myöskin, eli se ei yleensä näy vaan yhdessä asiassa, vaan se on nimenomaan kokonaisvaltaista, ja kun se on kokonaisvaltaista, niin jos sä suhtaudut asioihin koko ajan negatiivisesti, niin en mä oikein jaksa uskoa, että sä voit ihan hirveän onnellinenkaan elämässä olla. Mutta sitten taas toisaalta, jos sä opettelet tietoisesti suhtautumaan asioihin aina positiivisesti, niin kyllä sun elämästä tulee silloin paljon parempaa. Joo, nimenomaan. Kyllä siis uskon ihan täysin ihan samoihin juttuihin. Mä uskon, että se, että
ajattelee positiivisesti, opettelee ajattelemaan positiivisesti asioista, niin lähtökohtaisesti se parantaa oikeasti hyvinvointia. Niin kuin plus varmasti myöskin sekä niin kuin oikeasti henkistä terveyttä vähitään, jos ei myöskin fyysistä. Et varmasti tosi kokonaisvaltaista. Ja uskon myös, että se auttaa kohtaamaan just hankalat tilanteet ihan eri näkökulmasta. Niihin suhtautuu eri tavalla, lähtee ratkomaan niitä eri tavalla, eikä vaan jää sinne tavallaan jumiin jotenkin niin pahasti välttämättä. Ja siis ylipäänsä uskon, että positiivisuus lisää myöskin tehokkuutta tietyllä tavalla, koska silloin uskaltaa lähteä niihin asioihin myöskin ehkä aavistuksen, tai no ei edes aavistuksen, todennäköisesti sellaiset ihmiset, jotka ajattelee positiivisesti, niin uskaltaa lähteä aika moniin juttuihin ennemmin mukaan. Ja myöskin ehkä iloitsee myöskin niin kuin muiden onnistumisesta, eikä pelkästään välttämättä omista. Kyllä, se on ihan totta. Ja monesti tuon negatiivisuuden kanssa käsikädessä tartun vähän tuohon, mitä sanoit, niin käsikädessä kulkee myöskin se, että sä ajattelet ehkä, että ne haasteet, mitä sun elämässä on, mitkä sitä aina aiheuttaa sitä negatiivisuutta, niin ne ei ehkä se ajatusmaailma on se, että ne ei välttämättä ole susta niin riippuvaisia, kun taas sitten positiivisesti ajattelevat ihmiset yleensä on enemmän sellaisia, jotka sitten tietää, että ehkä se oma toiminta on saattanut aiheuttaa osan niistä haasteista, jolloin niihin pystyy suhtautumaan positiivisemmin, koska tietää, että itse pystyy myöskin ratkaisemaan ne. Eikä se, että ne on vaan tullut se, että maailma on sua vastaan tavallaan. Niin ja itsellä menee aina huonoiten niin kuin verrattuna kaikkeen muihin. No just näin. Joo, no varmasti just näin ja nimenomaan ehkä toi on tärkeä aspekti, että positiiviset ihmiset oikeasti niin kuin osaa sitä ehkä uskaltaa tehdä enemmän itsereflektointia ja sitten just sitä, että mikä omassa toiminnassa on voinut johtaa tähän. Totta kai nyt kaikilla on elämässä sellaisia asioita, mihin ei oikeasti pysty vaikuttaa, niin kuin sellaisia negatiivisia asioita, mutta kyllä se auttaa myöskin se, että miten sitten itse niin kuin suhtautuu ja näkee sen asian. Niin edelleenkin tiivistettynä sä et pysty vaikuttamaan kaikkeen, mitä sun elämässä tapahtuu, mutta sä pystyt aina vaikuttamaan siihen, että miten sä suhtaudut niihin. Joo, se on kyllä aika hyvä tiivistys tällä. Ja siis mun mielestä yksi tärkeä juttu itse asiassa, mikä pitää tähän vielä lisätä, on, että siis tavallaan jotkut saattaa ajatella silleen, että jos joku on ihan superpositiivinen ihminen, että se jotenkin kieltää niin kuin totuuden tai sellaisen, niin kuin, että mitä maailmassa oikeasti tapahtuu tai että ei ole mitään negatiivisia asioita tai muuta, mutta siihen mä en itse usko, että se on vaan se tavallaan näkökulmaero on ehkä niin iso monien ihmisten välillä, että ne ei vaan osaa ehkä nähdä sitä tavallaan, että mitä sen toisen päässä liikkuu. Mutta mä en usko, että se on asioiden kieltämistä. Mä en usko, että niille ihmisille ei tapahdu negatiivisia asioita. Se on ehkä niin paljon positiivis-sävytteisempää se eläminen ylipäänsä joilla ihmisillä, että se saattaa joillekin näyttäytyä tavallaan aika absurdelta, että miten toi voi olla noin positiivinen tällaisessakin tilanteessa. Mutta Kyllä, joo. Ja sitten on tietenkin erikseen tämmöinen miskä sitä voisi sanoa, yltiöpositiivisuus, mikä on tavallaan tosi päälle liimattua, mikä ei ole aitoa. Että kyllä siinäkin sä voit olla kuitenkin aina aidosti positiivinen ja sitten pohjimmiltaan kuitenkin negatiivinen, jos saat yhtään kiinni siitä, mitä mä haen takaa. Mä yritin miettiä jotain esimerkkiä tähän, mutta nyt mä en ehkä keksinyt, mutta varmasti se, että sä pelkästään aina vaan sanot, että mä suhtaudun näihin positiivisesti, mutta jos sä oikeasti mielessä suhtaudut siihen negatiivisesti, niin ei se ole silloin positiivisuutta, että se positiivisuus pitää olla nimenomaan aitoa ja sun täytyy aidosti osata suhtautua niin positiivisesti. Ja se muutos siitä, jos sä tällä hetkellä käyttäydyt negatiivisesti, niin se muutos ei tapahdu vain sormia napsauttamalla, mutta se on se ensimmäinen askel, että sä rupeat tietoisesti keskeyttämään oman negatiivisen käyttäytymisen, vaikka sun ajatukset tavallaan johtaa siihen negatiiviseen käyttäytymiseen, niin pikkuhiljaa se rupeaa siitä sitten muuttumaan positiivisemmaksi. Mutta jos se aina on vaan sitä, että sä et pohjimmiltaan saa muutettua sitä ajatusta sun pään sisältä, tai sitä negatiivista ajatusmaailmaa sun pään sisältä, niin ei se silloin ole positiivisuutta. No ei ehdottomasti, ja siis mikään yleensä päälle liimattu tai sellainen, mikä ei tule aidosti, niin en mä nyt jaksa uskoa, että se hirveän kauan kestää. Tai tavallaan, että sitä jaksaa koko elämää sitten esittääkään, että aito positiivisuus on sitä, että sä oot oikeasti käynyt sen prosessin läpi, jolloin sä oikeasti ymmärrät kokonaisvaltaisesti, mikä se juttu on, ja siitä tulee sulle oikeasti vaan tapa, jota sä et välttämättä enää edes
mihin et kiinnitä huomiota. Vaikka negatiivisuus on oikeasti, se on tosi inhimillistä, koska varmasti ihmisellä on myös syy, miksi me ajatellaan negatiivisesti helposti, koska se on joku puolustusmekanismi niin kuin hankaliin tilanteisiin. Et ei sitä täysin voi tietenkään välttää, mutta siinä vaiheessa, kun sä oot päässyt tietylle tavalla tai tiettyyn kohtaan siinä positiivisuuden harjoittelussa, niin sä alat huomaa myöskin niitä, että jos sulle tulee yhtäkkiä negatiivisia ajatuksia jostain, niin sitä huomaa se helposti. Ja siihen myös tarttuu helposti kiinni, että miksi näin, ja sen pystyy helposti muuttaa. Kyllä. Jes. Onks no itse asiassa voisin koota sen, että ihan vaan nämä konkreettiset keinot vielä, että jos ei vaikka äsken jäänyt mieleen, niin mitä kannattaa tehdä, jos haluaa ajatella tai opetella sitä positiivista ajattelua, niin tosiaan mitä itse heitin tuossa ilmoille, niin ehdottomasti ykkösenä, että pysähdy niihin tilanteisiin, kun huomaat, että nyt on sellainen negatiivinen ajatus tullut jostain ihmisestä tai asiasta, ja vähän reflektoi, että mistä se voisi johtua. Toinen juttu, kannattaa huomioida ne ihmiset ympärillä, miten he käyttäytyy, ja onko se sellainen käyttäytymismalli, mitä ehkä itse tavoittelee, vai haluaisiko sitten ennemmin hakeutua seuraan, jossa ihmiset ajattelee eri tavalla asioista. Ja sitten se kolmas juttu, kiitollisuus, niin sitä kannattaa kyllä harjoitella, se on hyvä taito. Kyllä, joo. Mä haluan lisätä vielä yhden jutun tuohon ajatukseen, mitä mä sanoin tuossa aikaisemmin vielä, että ehkä, ja sit sano ihan täysin kiinni siitä, että mikä voisi olla tämmöinen päälle liimattu positiivisuus, niin ehkä semmoinen, että jossa semmoiset ongelmat, mitkä pitäisi ratkaista, mitä tulee, nyt mä käytin sanaa ongelma tai haasteet, että niitä tavallaan vältellään sillä positiivisuudella, koska kyllä siihen positiivisuuteen kuuluu myöskin kuitenkin realismi, että niitä haasteita on ja ne pitää saada ratkaistua, että sillä positiivisuudella ei voi myöskään peitellä sitä, että jotain asioita, mitkä pitäisi muuttaa sun elämässä tai muiden ihmisten elämässä. Että se on ehkä semmoinen, mikä täytyy myöskin muistaa. Joo, ja ehdottomasti itse ajattelen sen niin, että se positiivinen asenne on siis se, joka auttaa sua lähtemään myöskin, että sun on helpompi lähteä ratkomaan niitä haasteita, kun sen, että sä ajattelet negatiivisesti, jolloin sä helposti jäät vaan sellaisen negatiivisuuden kehään, ja sä et välttämättä pääse sieltä mihinkään tai osaa ajatella, että mitä siinä tilanteessa voisi tehdä, mutta se positiivisuus helposti auttaa sua myöskin pääsemään eteenpäin ja tekemään sellaisia päätöksiä, että sä pystyt tarttumaan niihin haasteisiin. Kyllä, koska siihen positiivisuuteen kuuluu tosi usein olennaisena osana se, että sä ymmärrät, että monet nämä haasteet sun elämässä johtuu sun omasta käytöksestä, mikä on muutettavissa, koska jos sä ajattelet negatiivisesti, niin se usein se negatiivisuus kumpuaa siitä, että sä ajattelet, että sä et itse ole mitenkään voinut vaikuttaa siihen. Jos et sä itse voi vaikuttaa siihen, niin sä et voi myöskään muuttaa sitä. Se on hyvä koonti, taas ympyrä sulkeutui tässä kuitenkin. Kyllä. Joo. No siinä oli oikeastaan ne kohdat, mitä mä halusin käydä läpi. Tuleeko vielä muita ajatuksia koonniksi tai muuten? Pysykää positiivisena. Muistakaa, että positiivisuus ruokkii aina positiivisuutta ja valitettavasti negatiivisuus ruokkii myöskin negatiivisuutta. Eli me voidaan tehdä maailmasta positiivisempi paikka olemalla itse positiivisia, koska positiivisuuden määrää ei ole ennalta määritetty. Eli jos sä päätät käyttäytyä positiivisesti, niin positiivisuuden määrä maailmassa lisääntyy. Jos sä päätät käyttäytyä negatiivisesti, niin se vähentyy, joten valitse järkevästi. Ja positiivisuus ei maksa mitään. Ja myöskin se, että iloitaan muiden puolesta ja ollaan positiivisia, niin se kasvattaa omaa elämänlaatua ja onnellisuutta ja kaikkea mahdollista. Niin näillä sanoilla laitetaanko jakso purkkiin? Laitetaan. Kiitoksia ja hei, laittakaa kanava tilaukseen, jos tykkäätte tästä sisällöstä, ja meille voi laittaa sähköpostia, jos haluaa jotain aiheideoita heittää tai muuten vaan ottaa yhteyttä. Voi antaa suoraan palautettakin. Jes, ei muuta. Kiitos tästä ja palaamme taas ensi jaksossa. Jes, kiitoksia. Moi. Moikka.